Laskurahoitus on osa uutta ja sijoittajan näkövinkkelistä kiinnostavaa omaisuusluokkaa. Hyviä ominaisuuksia siinä on se, että se on erittäin nopea syklistä. Laskujen maksuajat, vaikka yrittäjät ovat sitä mieltä, että 9 päivää on pitkä aika, niin sijoittajalle se on erittäin positiivinen asia. Eli tiedetään aika nopeasti, menikö lasku maksuun, saadaanko rahat takaisin. Ja tätä kautta voidaan myös uskoa, että kun laskuja on paljon, niin sijoittajalle pystytään hajauttamaan sijoituksia erittäin suureen joukkoon laskuja, ja sitä kautta riskienhallinta toimii.